Tervetuloa seuraamaan tässä TPS-ottelun mediatilaisuutta. Ottelu ja ottelusarja molemmat Ässille 2-1. TPS:n päävalmentaja Jussi Haukas, kommentit ottelusta, ole hyvä. No, tosi tasainen peli, että kaiken kaikkiaan. Ja liikaa oltiin jäähyllä. 4-2 jäähyt ja siitä se tuli se. Sinänsä pelattiin ihan. Meillä mun mielestä ensimmäinen ja tasainen eräpä ehkä hieman meillä, toinen erä meiltä ihan ok pelaamista kanssa. Sitten päästään siihen 1-0 johtoon ja saadaan vielä se ylivoima siihen, että siinä meidän olisi pitänyt pystyä rankaseen ja tekemään maalia. Sitten itse otetaan siihen tyhmä jäähy ja sitten jäähy ja siitä vastustaja tekee, tasoittaa yhteen ja siitä saa momentumi oikeastaan peli ekan kerran kunnolla. Kyllä sinänsä syö vietävästi, mutta erittäin niin kuin tasainen sarja kaiken kaikkiaan, 3 peliä. Ja kyllä mistä jäi meillä uupumaan, niin maalinteosta ja siinä tehokkuudessa. Että Rubin oli maalissa erinomainen ja kaiken kaikkiaan niin todella pienestä kiinni. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Karri Kivi. Onnittelut voitosta ja onnittelut ottelusarjan voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. No kyllä tämä ehkä oli kruunu sitten tähän koko sarjaan, että niin tasainen sarja kuin voi tasainen olla, että kaikissa tapahtumissa ja nyt oltiin sitten, meille kääntyi se voittomaali tuossa, että siinä kyllä sarja tiivistettynä. Isoa draamaa tuossa kolmannessa erässä, kun tappiolta noustaan voittoon, niin jos puhutaan ihan pelillisistä asioista, niin miten näit sen kolmannen erän ratkaisuhetket? No totta kai se kyse oli siitä, että saadaanko me tehtyä sitä tasoitusmaalia ja siitä kautta semmoista virtapiikkiä. Ja sitten kun se tuli, niin oli taas uusi peli. No Jussi Ahokkaalle kysymys, että tietenkin tulee aika nopeasti tässä kohtaa ja pettymys on päällimmäisenä tunteena, mutta miten vetäisit kautta yhteen tai minkälaisia ovat fiilikset TPS:n koko kaudesta tässä kohtaa näin tuoreeltaan? Kyllä sijoitus on ihan umpisurkea. Pettynyt, surkea kausi. Ja siitä kannan minä vastuun. En missään mielessä ollut tyytyväisiä. Mutta on monta asiaa. Se on turha aikaista alkaa nyt. Mitä pitää tehdä eri tavalla ensi kaudella? Joo. Mutta tähän kauteen niin ei missään mielessäni voi olla tyytyväinen. Kiitos Karri sitten Ässien osalta. Pelit jatkuu, jos nyt oikein ymmärsin, niin Ilvestä vastaa ja sitten välipäivän kautta taas pelataan. Mitä ajatuksia nyt sitten tulevasta tässä näin tuoreelta? No näin kovan sarjan jälkeen tämä on tietysti höyry pois tämän pelin jälkeen pelaajistolta ja itseltäkin ja, tai siis koko valmennukselta, että et huomenna aamulla sitten ruvetaan miettimään sitä tulevaa ja se tulee sitten itsestään huomenna uuden vastustajan jutut. Olisiko medialla kysymyksiä? Selvä, medialla ei ole kysymyksiä, niin päätetään tämä tilaisuus tähän. Kiitoksia Jussi Ahokas TPS:lle, hyvää kotimatkaa, turvallista kotimatkaa ja Ässille luonnollisesti valtavasti tsemppiä Ilves-ottelusarjaan. Kiitoksia päävalmentajille. Kiitos. No niin.